Huomenta päiviä. Lähdin tässä Petrin kanssa lähdettiin käymään Mikkelin Valkeisella toista kertaa kelluntarenkaalla katsomassa, että onko yhtä hyvää kalaa on niin kuin oli viimeksi, kun Esan kanssa oltiin täällä. Nyt on uudenlaiset räpylät jalassa, kokeillaan, ei oo niitä muovipussiviritelmiä ennen. Tässä vois nähdä, mitenkä näillä, ainakin nyt mitä tässä potkutellut, niin ihan hyvältä tuntuu jalassa, mutta jotenkin on vähän skeptinen noihin kiinnitysremmeihin, mitenkä löystyvät jalassa, mutta se nähdään sitten päivän mittaan, että mitä siltä tullaan. Keli on tämmönen pilvinen, tuuloo etelästä päin, mutta katsotaan, kyllä tässä nyt perhoa pystytään heittämään, ei tässä nyt niin kovaa tuulia ole. Mutta se nähdään sitten päivän päällä, että minkälaista tässä on. Mutta minä rupean potkuttelemaan tuonne kalapaikoille, niin katellaan tuossa myöhemmin lisää. Se on muuten siinä ruosteenpunaisessa liitsissä. Joo. Hyvä. Voi vittu, miten on pikkunen. No ei se mitään. Voi miten olikin pieni. Eläpäs nyt potkuttele hirveästi. Joo. Lähdetään kohta hengistyspiässä. No. Ohi vähän löin tuosta. Just sille, hyvä. No perkele. Ei saa kunnolla oikein työ. No, elää pyöri siinä. Ei ollut kovin kaaksisesti kiinni. No pee sinä kahvitauko. Puupiperho. Pirtsekapien kala. On siinä näköjään tuossa niitä kaloja. On perkele pyrtää kala. Nyt se voisi ottaa vuorlaan.
Puupi se otti, joo. Puupin se otti. Onpa tiukka se tuu. Jos ainakaan ihan heti irron. Semmonen.